Lunar Base Alpha, this is Research Team Beta. Over. Copy that, Beta. Go ahead. We're returning from the field. We should be back at the outpost in less than 5 minutes. Over. Copy that, Beta. We'll see you in 5 minutes at Nav 1. What? What was that? Looks like we got hit by something. Maybe a meteor strike. Smashed up the solar array, something terrible, and knocked out the living quarters weapon support system. Beta, we need your help. We're running out of oxygen, Murph. We need to get that solar array online and the life support system repaired ASAP. All the supplies you need should be in the equipment shed. Readings show the area around the life support system is too hazardous to approach on foot, so make sure to deploy repair robots. Please hurry. Copy that, en route. Tuolla näkyy ainakin vahingoittuneet kohtia. Move the robot using the standard movement key and left click to interact. Kautta vastaa ääni vähän pienemmällä siellä. Mitäs tuolla pitää tehdä? Power cable light damage. Mia, näet nuo oranssit tommoset pöppylät. Me hitsaan niitä. Okei, en noo hitsaa. Sitten me just ihmettä, että mistä ihmeestä näkee, mitkä on mulla ollut. This component has a damage. Sitten tuu hitsaa tätä kaapelia. Ihan varmaan niitä ruuvaria laajentaa. Ja minä putsen täysin. Haistaa se jotain hirveitä pelejä. Mä oon just ottamassa irti. Mä kyllä näen, että kuollaan tässä jo mun taidoilla, niin oho, ups. Oho. Yritäpäs nyt. Oho, onnistuin. Jees, mä vaihdoin tuon rosastaneen. Meidän täällä on vähän kauempana tällainen heikossa hapessa oleva masina. Mitä hittoa? Aa, tänne näin päin. Jee, se on korjattu. Enää mitä. Mitäs niille pitää tehdä? Sulta mitään näkemystä. Missä päin ne aurinkopaneelit on? Ah, tuolla. Hehe.
Okei, tää on hämmentävä. Jos sulla on mukana hitsauspuikko, niin sä et voi ajaa tota roveria. This component is heavily damaged and will take a long time to repair. Replacing it may be faster. Tuolla on pari rikki näistä tuota putkistossa vielä. Joo, mä juoksen tällä niillä. This component has been damaged. The severity of damage affects the repair. Ah, yksi joka meni kriittisesti ja mä oon jumissa yhden toisen rikkiin. Nope. Ei valttis noiden aurinkopaneelien luona on jotain mystistä, mutta... Hei, tossa on yks jonkinlainen laatikko. Se taitaa olla... Mä oon just myös kattonut. Toolboxi. There is a potential bypass to the circuit that will save you repair time. Left click on one end of the circuit and move the mouse to solder a connection to the other end. No, mutta nämä letkut vaikuttais toimivan, niin mä pääsin juoksen tonne aurinkopaneelille. Joo, paitsi että toi yksi letku on irti, mutta mä laitan sen kyllä. No. Letku irti, tuolla. Mä oon just siinä. Joo. Mä en tiedä, miten ne siirrettäis nää letkot. Niinku kaikki muutkin, pitää vaan klikkaa. Pitäis mun sit päästä irti mun building torchista. Jep. Järkyttävää. Mä en varmaan saa sitä tehdä, mitä se tehdään. Oikeinen hirnapo. Okei. Okay. Joo, taas hakea. Wrench. Mä tulen kohta tuolla huomaan niitä. Täytyy ottaa itsellesi robotteja. Kato nyt nää letkut ensin kohdikseen. Onks siinä letkus vielä jotain vialla? Tuossa yhdessä on, mutta mä just hoidan sen. Noin tuolla oli toimista noit sain kamoja. Jaha, pieni hetki. Thank you.
No ne. Olet varmaan katsottu, miten tää toimii, tää Pirun repair system. Kyllähän mä oon korjannut ton, niin hän tuolla on joku, mitä voi. Eikö mä alan piirtää viivaa, niin tää loppuu tää systeemi? Joo, siitä on niin... tuolla. Aikaa. Et tossa ei jotain. Tää ei niinku, tää ei millään tavalla niinku... Kerro. Täällä on joku, johon tarvitaan ihminen, mutta siihen ei varmaan vielä pääse lähellä. Tossa ei jotain. Jaa, vai että noin. No ne. Se vois olla ohjeistukset hieman selkeämpiä ehkä. Jep. Toisaalta puuttuu muutamia yleisille peleille, tämmösiä niinku peleille yleisiä kontrollijuttuja, niinku se, että saisi invertoitua hiiren. Whoops. No, sehän kätevä. Kyllä mä vielä tästä ylös pääsen. No ne. Mikä mä oon matkalla tonne? Kätevästi jos tuossa on piirtää viivoja, niin sitten täytyy olla vaikeampi, kun nyt voit taas onnistua. Ahaa, tänne he pitäisi saada yksi oksygen-generaattori, mutta mä en tarvitse tekemään, kun mulla ei ole tarttuma kättä. Okei. Okay. Vuotappas hetki. Noin. Se joka on teksti. Sori, meillä tuli just pizzaa täällä. Haha. Ensimmäinen aurinkopaneeli on valmis. Joo. Kätevästi näköjään aloittaa korjaamaan siitä korkopaneelista, joka on kaikkein eniten. Tällä puolella muuten paljon korjattavaa. Onko sulla tarttumakäsi vai hitsuri? Okei. Okay. Joo, mä tuun sinne heti kun mä keksin mitä mä peruutin. Noin. Joo, mä tiedän. Tää ei vaan niin helppoa kuin sitä luulis. Noin. Mitäs sinne tarvitaan? Voi että. Tämä. Ilmeisesti paneelit voi jotenkin myös vaihtaa, mikä olisi ihan selkeä. Joo, se toi enit teha jonne paneeliin, niin siinä kestää niin sikakaan on korjata. Noin. Mä olin jopa vielä kesken. Joo, täällä takana tarvitaan kahta korjausjuttua vielä. Tänään viikon vehkeet on. Tekeekö niitä mitään?
Okei. Mulla on tää tarttumakätinen tässä, missä tätä vielä tarvittais. Voitais mä ennemmin ton käsityövahkeen. Mun mielestä näkyyks jossain mitään, mihin noit voi enää laittaa? Tuolla meinaa on kaksi rikkoutumatta paneelia muistaakseni toisella puolella. Tähän me ihan väärässä on. Oho, mun lopetus loppuu. Miten on tulossa? Ehkä tässä tulee paremmat pisteet, kun tän on tehnyt kerran tai kaksi. Kumman te tarvitte? Hitsarin vai käsirobotin? Mä oon tällä hetkellä hitsarina korjaamassa. Kun käsirobotista loppuu. Vai se mitä? Sit mä otan roveria vähän. Toi raidaa läs sillä. No sit mä lähden ajan rallikopoveria. Ja vasiks mä voin. Master alarm is off. Oxygen flow is returning to nominal. That was close. Oxygen flow is normal, and the levels appear to be stable. We'll need to check the repairs again, but this should hold for now. Thanks. Tom. Ihan hauska, mutta huomioon, että sisältö oli vähän niinku tässä. No mä nyt oikein tiedä, mitä tää opette. Mä sanoisin, että yhteistyötä, koska tää on yksin pelattuna varmaan todella nihkeä vetää mihinkään järjelliseen aikaan. Totta.